vielä 5 minuuttia. Ihan kohta 10 minuuttia vielä. No voi nyt. Mitä? Kellohan on 9. Mulla oli tänään se aamutalli. Ai. Nyt ei kerkeä. Hepat on jo ulkona. Voi pepuli nytten oikeesti. Sä oot vähän myöhässä. Hepat on jo ulkona. Ne on saanut niiden aamuheinätkin jo. Anteeksi, mun herätys ei vaan soinu. En mä tiedä. No joo, mutta tää on sun 10. kerta tässä kuussa, kun sä myöhästyt. Tajuuks, että heppo ja rytmit menee ihan sekaisin, kun sä tulet aina myöhässä? Joo, sori, mä lupaan seuraavalla kerralla. Mä oon antanut sulle jo niin monta kertaa, että ei tää voi enää jatkua. En mä tykännyt tallitesta muutenkaan. Vitsi, kun tätä kakkaa saa aina olla lappaamassa. Ai niin, ne kottarit. Mä en kyllä millään jaksa hakea niitä. Ei kukaan ehkä huomaa, jos mä vähän tätä peitään, kun ne hepat muutenkin peittää sitä, niin mä vaan sanon, että mä en huomannut tätä. Mä saan muutenkin vähän palkkaa tästä, niin ihan tarpeeksi mä tein näitä töitä jo. Olipas nopeeta. Nyt vois mennä hakemaan kahvista pullaa. Hei Netta, haluaisitko sä siivoa ton ponipihaton? En mä tiiä. Netta joutuu tekemään ylitöitä. Kato, kun mä voisin sitten maksaa sulle siitä vaikka käteisellä tai jonkun ilmaisen ratsastustunnin. Niin, että mikä oli? Juu, kyllä mulle käy. Mun rahoja ei vie kukaan! What? Niin just. Mä voin tehdä sen pihaton ja mä voin siivoa koko tallin ja kaikki, jos mä saan vaan vähän sitä rahaa, koska mulle kelpaa aina rahaa. No mä sovin jo Netalle, et sori, mä en nyt oikein voi antaa sitä sulle. Ei kun Netta voi mennä kotiin lepäämään. Ei se tarvii rahaa yhtä paljon kuin minä, kun mä joudun aina maksaa omat vuokrat. Se asuu sen vanhempien luona. No en mä niitä rahoja olisi ottanutkaan, vaan se ilmaisen ratsastustunnin. Ja se lupasi jo mulle, niin mä menen siivoa sen. Mut joo, sovitaan siitä ratsastustunnista vähän myöhemmin. Vitsi! Hei vitsi, ihan oikeesti, en mä jaksa näitä töitä enää. Ihan oikeesti. Hyi, jotain kakkaa täällä vaan pitää lapata. Koko ajan. Siis ihan oikeesti, tää talikkokin on ihan huono. Ihan oikeesti, ei tää tuu tähän talikkoon tää kakka. Vitsi, kun mä vaan toivoisin, että mä saisin jostain muualta työpaikan, mutta kun... No, en mä löydä mistään, en mä saa mistään muualta työpaikkaa. Ihan sama, mä en jaksa enää. Mä lopetan nää työt. Kyllä mä jostain löydän sen työpaikan. Voi vitsi, mä vihaan tehdä näitä heppoja ruokia, kun en mä ikinä muista, mitä näihin piti laittaa. Enhän mä edes muista, kuinka monta litraa kauraa noille poneille piti antaa. No mä annan vaan niille sen 6 litraa, ehkä ne sillä pärjää toivottavasti. Noin sinne niin, vähän Oho, sitä kyllä tuli vähän nyt liikaa. No ihan hyvinhän sitä nyt tuli. Ei kai tarttunut mitään muuta. Ei kai, ei vissiin, en mä tiedä. Mä laitan vielä muutaman applen tänne, niin sitten ehkä just saa masunsa täyteen. No niin, viedääs nää nyt niille poneille. Ja siihen niin. Mä kahkettelen vielä vähän heinää. Oottakaas poiskit siellä, mä tuon teille kohta lisää heinää. No niin Bruno, mä nyt tuun harjaamaan sut.
Mitä vitsiä täällä oikein tapahtuu? Lotta on varmaan taas tehnyt paneelle ruuat.